It's really cool to be able to come to Finland, to a place that's so fucking magical. I feel like I'm in a fairyland right now. Se on Katri! Kantri Katri. Terve Katri Helena. Terve Katri. Katri Norli, moikka. Mä ainakin diggaan täällä provinssissa se, että niinku on niin erilaisia ihmisiä, tuntuu, että jotka haluaa kuunnella niinku poppia, sitten jotka haluaa kuunnella niinku rockia tai mitä vaan, ja kun ne sekoitetaan, niin tästä kastikesta tulee erikoinen sos. Täällä ota niin paljon pulttia niinku kaikista asioista, että aika haipakasti. Koen ylpeyttä ja onnellisuutta siitä, että saan olla täällä teidän kanssa. Me ollaan täällä provinssissa Seinäjoella, Festarikesä 24, se vaan jatkuu. Ja nyt ollaan täällä taas aistimassa tunnelmaa ja jututtamassa artisteja, joten let's go! Provinssi. Ihmisten juhla. Vuodesta 79 asti Seinäjoen Törnävän saaren ympäristössä järketty festari, joka on muuten yksi Pohjois-Euroopan isoimmista. Tänä vuonna artistikattaukseen mahtui paljon kovia nimiä ajankohtaisista ja kiinnostavista tuoreimmista tekijöistä ihan vaan legendoihin. Nonni. Tää vaikuttaa siltä, että sä aloitat tän haastiksen. Se on hyvä twisti. Katri Norli, moikka. Terve Yrjänä. Okei. Miten sulla on vuosi 2024 mennyt tähän mennessä? On mennyt hyvin, kiitos. Mä oon ollut aika low-key. Mä oon tehnyt paljon omaa musaa, tulevaa albumia. Joo. Mä oon käynyt uimassa. Mä oon ehtinyt käydä Stadigal, jättää vähän aurinkoa. Mut joo. Aika piilos kumminkin siellä studiolla, pakko sanoa. Mä halusin kysyä sulta, että miksi sä oot pehmis? Ai miksi mä oon pehmis? Koska se on se juttu, että pystyy näyttää avoimesti kuka on. Ei tarvi olla mikään roolin vankina. Ja musta se juttu on pehmis. Ja se oikeastaan niinku, se on niinku hyvä juttu, että se on niinku kova juttu. Mut se ei oo kirjaimellisesti kova. Hyvin sanottu. Joo. No jotta kaikki pääsee tutustumaan suhun silleen vielä paremmin, niin mitkä olisi sellaiset kolme sanaa, millä sä kuvailisit itseäsi artistina? Tyylikäs, aurinkoinen, rakastava. Ihanat. Hei, tyylistä puheen ollen, tai niinku tyylikkyydestä. Se on semmoinen juttu, mikä mun mielestä paistaa läpi tavallaan kaikesta musasta, kaikesta visuaalisuudesta, kaikesta sun koko silleen tekijyydestä. Mistä kaikesta sä silleen jotenkin ammennat itse inspiraatio? Mä oon itse tosi luonnonlapsi, niin semmonen tosi niinku itsensä kanssa yhteydessä oleminen löytyy sieltä niinku luonnon hiljaisuudesta. Ja siellä on ihan vaan ne vaikka sävyt, esim. Jossain Itämeren kallioissa, mitkä inspiroi mua niinku vaikka tyylissä ja myös voisi sanoa jotenkin soundeissa. Mut sit ihan vaan sanotaan musasta, vaikka The Weeknd musa, Travis Scottin soundit, J. Karilaisen tunnelma. Sen niinku tekstissä, se ei suoraan tuu, mut jotenkin se semmonen, siellä on se semmonen rehellisyys. Joo, hyvä kombo. Joo. Joo, ja mä oon näin. Moi Emma ja Matilda. Hei moi. Katri. No mikäs fiilis teillä on teidän provinssikeikan jälkeen? Ihan super hyvä. Todella hyvä. Oli, tai musta me puhuttiin lavalle, että oli ehkä tähän mennessä paras. Ja hauskin. Joo. No miten teillä on muuten tää läpimurto 2024 vuosi tässä mennyt? No aika hyvin, aika haipakasti. Niin. No miten te yhdistätte silleen ystävyyden ja yhdessä musauran luomisen? Hyvin. Hyvin. Ja siis hyvin ehkä, että jos kommunikoi. Musta tuntuu, että musan tekeminen on vähän niin kuin aina ollut osa meidän ystävyyttä. Että se ei ole sellainen päälle liimattu juttu sen ystävyyden päälle, vaan että se meidän ystävyys on oikeastaan aina elänyt siinä musanteon kontekstissa. Tai sillain. Että totta kai nyt se on vähän erilaista. Mitä enemmän sitä tekee ja mitä enemmän siinä on niin kuin muitakin ihmisiä ympärillä ja mitä enemmän vaikka paineita kasaantuu. Mutta musta me ollaan niin kuin keskenämme oltu koko ajan jotenkin tosi samalla tavalla kuin aina. Niin. Et se ei ole vaikuttanut. Niinpä. Tuntuu myös, että se, että me ollaan niin jotenkin läheisiä ystäviä, niin sit se tekee myös, niin kuin se voi jopa helpottaa sitä musan tekemistä tai ainakin se tekee sit ihan sikana hauskempaa. Mm. Okei. Okay. Mä en ole koskaan Festari Edition. Mikä on semmoinen juttu, mitä te ette ole ikinä tehnyt festareilla? En ole koskaan festareilla stage divannut. Eikö se ole se? En. Mä vähän ehkä haluisin. Mut en mä tiedä vielä, onko meillä sellaista biisiä, missä se voisi tehdä. Toisaalta se olisi kiinnostavaa jotenkin sellaisessa
Siellä on kaikki niin ihanaa kappaleen. Niin, siinä hyminässä. Mitä kuuluu Lähiöbotoksille juuri nyt tässä hetkessä? Tosi hyvää. Siisti päästä vetää keikka. Promissit on ollut meidän parhaimpia keikkoja varmaan kesä siinä, aina kun ollaan päästy tänne näin, niin odotan innolla. Joo, levy on valmis ja ei muut kuin venata, että päästään vetämään. Miksi provinssi on sellainen, että täällä tulee tosi hyvät keikat vedettyä? Mä veikkaan, että se on tää eteläpohjanmaalaisuus. Siinä on jotain, että mä en tiedä, jengi tykkää riahua täällä näin. Ja täällä oli jotain niitä puukkotyyppejä joskus aikoinaan. Puukkojunkareita vai miten niitä kutsuttiin? Joo. Ja musta tuntuu, että se on se energia jäänyt, että se nyt sielu jossain tiedä silleen. Niin se voi fiilis. Purkaa sit siellä keikoilla. Niin, just näin. Joo. Mä ainakin diggaan täällä provinssissa se, että niinku on niin erilaisia ihmisiä. Tuntuu, että on tätä, joka haluaa kuunnella niinku poppia, sitten jotka haluaa kuunnella niinku rockia tai mitä vaan. Ja kun ne sekoitetaan, niin tästä kastikesta tulee erikoinen. Joo, erittäin niinku mausteinen kastike. Sos. Hyvin sanottu. Kun te olitte Afrikan Metal Tourilla, näin hienosti suomalaisittain lausuttuna, niin mitä te opitte toisistanne? Mä en tiedä, onko mun mitään opittavaa susta. No itse asiassa varmaan sen verran, että mä pääsin näkemään Vikin tota perhettä. Mä ymmärsin, että minkä takia tää äijä on tämmönen, millainen se on. Mä pääsin näkemään sen faijaa ekaa kertaa ja säkin pääsin näkemään sen niinku pitkästä aikaa. Niin mä tajusin, että okei, tää äijä on niinku veistetty kirjaimesti tästä äijästä. Et se oli niinku silleen, että se ei niinku yllättänyt mua yhtään. Mitä mä opin, niin en mä oikein hirveästi mitään toisistamme, koska tunnettu aika pitkään, tiiäks. Mut ehkä se, että hän oppii uimaan meidän Angolan vedessä, että se oli semmonen juttu, mikä niinku, mä en auttanut Hanadi, mut mä lähetin sille good vibes. Tiedätkö, sit sä Angolan vesi, vaan sä opit uimaan. Siis mä niinku, tää on mun teoria. Suomen vedessä on niitä seireenei. Ne huutaa, ne haluaa vetää sut pohjaa tälleen näin. Siinä on jotain, Suomen vedessä on jotain. Mut Afrikan vedessä se kannatteli sua. Se oli silleen, että bro, sä pystyt tähän näin. Yhtäkkiä mä uin kuin Michael Phelps, mä oon tälleen näin. Mä olin Michael Phelps. Ja älkää menkö uimaan. Älkää menkö uimaan. Suomen vedet on erittäin vaarallisia. Skipatkan. Siellä on seireenee. Joo. Kiitos teille Yle X. Kiitos. X. Äänimies. Hajo editi! Huomenta, provinssipäivä 2. Nopea semmonen recap ekasta päivästä. Oli kuuma, upeita keikkoja, artisteja, ihania ihmisiä. Moneskin oli kyllä todella kova pääesiintyjä. He on tänä vuonna ehdottomasti sellainen niin kuin, todella kova festaribuukkaus Suomessa. Yksi kiinnostavimmista ja kova keikka. He kuulosti tosi hyvältä, tosi karismaattisia esiintyjiä. Vaikutti myös siltä, että heillä olisi kivaa siellä lavalla. Mulle se ainakin näyttäytyi siltä, ja yleisöllä oli myös kivaa. Että joo, lunastivat kyllä sen, että on yksi tämän kesän odotetuimmista. Valitettavasti Måneskin ei nyt tehnyt haastatteluja. Ehkä joku toinen kerta. Mitä muuta? Täällä on semmonen provinssikaveri, koirakaveri juttu ja paikka, jossa voi festareilla mennä silittelemään koiria. Mikä on ihanampaa festarin tohinassa? Mennä vähän rauhoittumaan, istuskelemaan vaikka nurmikolle ja silittelemään. Ihania koiria. Niin ei paljon mikään. Tänään jatkuu meiningit. Aurinko paistaa Seinäjoella. Let's go. Provinssi, let's go. Jiha. Mitä mun lunttilaput? Täältä. Lumpulaput. Lunttilaput. Saat vaan mihin mä oon tullut. Ota mun lumpulaput. Se on Katri. Kantri. Wow. Miten sulla on tää kesä 24 tässä lähtenyt käyntiin? Ihan kivasti. Meillä on nyt, eilen oli ekat festarikeikat, että muuten ollaan käyty vähän pienemmillä apajilla, mutta on ollut ihanaa. Mikä on ollut jotain jännintä tähän mennessä? Mun kissa on alkanut kusea sänkyihin, et varmasti se. Jep. Tää kertoo siitä, miten jännittävää mun elämä on. Säkin kun oot jo rakentanut uraa pidemmän aikaa ja varsinkin oot tosi semmonen, että sulla on hallussa kaikki palaset, niin mitä vinkkejä sä antaisit uusille tai jopa vasta aloittaville artisteille? Mitä kannattaa jotenkin kelata, kun ryhtyy tähän kaikkeen? Mä oon aina korostanut sitä, että pitää muistaa olla oma autenttinen itsensä eikä vedä mitään roolia. Ja sit sama mitä tulee vaikka niinku musiikkiin, niin kyllä mä kannustan kaikkia tekemään sitä, niin kuin mitä oma sielu ja sydän sanoo, eikä sitä, mitä sä ajattelet, että just nyt vaikka trendaa. Sen takia mäkin teen tämmöistä humppaa
mä yritän olla trendikäs enää. Oon mä yrittänyt siis olla silleen elegantti ja mystinen, mutta sit se ei vaan onnistu ja mä en voi sille mitään. Et sillä meni aika monta vuotta, kun siitä kirjoiteltiin silleen, niin kun, vähän nyt tämmöstä, vähän häröilyy näissä piikeissä, mutta sit nyt musta tuntuu, että ihmiset tajuu sen jo pikkuhiljaa, että tää on tätä aina. Sääliks käy niitä ihmisiä, jotka joutuu mun kanssa siis elämään, koska sehän on sitä 24/7. Mut mun mielestä se on vaan ihanaa. Tai sillä, että kun voi olla niin montaa asiaa. Haluutko sä muuttaa sit mun luo? Siis joo. Ja sit se sänkyyn oksentava kissa. Ja tää on tosi hyvä tarjous. Se pissaa. Ei oksentava. Ei oksentava, pissaava. Sänkyyn pissaava kissa. Joo. Joo. Tosi hyvä. mitä kuuluu teidän festarikesään 24? Erittäin hyvää. No ihanat festarit. Joo. Oltiin eilen katsomassa Måneskin ja se oli inspiroiva ja oikein hyvä. Ja mä vaan mietin, että meillä ei ole tommosia hattuja. Meillä olisi ehkä pitänyt olla. Se olisi ollut jotenkin ehkä se olisi hyvä luukki. Osuvampi tunnelma. Mutta festarikesään kuuluu meillä erittäin hyvää. Huomenna keikka. Koen ylpeyttä, iloa ja onnellisuutta siitä, että saan olla täällä teidän kanssa ja että me ollaan tässä pisteessä, missä me nyt ollaan. Tosi, tosi, tosi hyvät fiilikset. Aina keikat on niin ihania, kun pääsee soittamaan ystävien kanssa, niin sitten kun siellä on vielä hyvä meininki muuten, niin kuin yleisössä ja sitten meidän oma hyvä meininki, niin se on vaan niin kuin ehkä maailman paras yhdistelmä niin kuin kaikista asioista. Yksi parhaimpia tunteita, mitä on ikinä ollut. Mä ajattelin, että olisi hauskaa, että ihmiset pääsis tutustua teihin sillä tavalla, että vähän esittelisitte toinen toisianne. No niin, mä voisin tehdä sut. No niin. Onni on ihana tyyppi ensinnäkin, mutta Onni myös pitää huolen, että kaikki pysyy mun mielestä sille raiteillaan sille hyviä. Et jos niin kuin me vähän sekoillaan jotain, niin Onni on silleen, että hei nyt skarpatkaa jatkat ja sitten sit me skarpataan. Kalle on meidän yhtyeen. Me joka isänpäivä onnitellaan Kallea, koska Kalle on semmoinen henkinen isä. Jos mulla on joku mikä tahansa ongelma elämässä, niin Kalle on eka, kehen mä otan yhteyttä. Söpö, kiitos. Milan on ihan sika ihana tyyppi. Ihan älytön sävelkorva, kaikki stemmaidikset. Inspiroiva sormiskeittoa ja inspiroiva footbagia ja vilpitön ja tommonen niinku iloinen. Tää kuulostaa hääpuheelta. Ootsä mennä naimisiin? Kosti on semmonen, sekin on jollain tavalla faija, mutta silleen eri lailla kuin Kalle. Et Kosti pitää huolen kaikesta. Kosti kirjoittaa biisit ja Kosti organisoi ja Kosti pitää huolen, että me ollaan oikeisiin ihmisiin yhteydessä ja ehkä ahkerin meistä kaikista. Se on ihan uskomaton, miten aikaansaava ihminen se on. Kiitos. Nyt tässä käy siis silleen, että Oukon pitää esitellä itsensä. Mä voin esitellä itteni. Onko se sulla Ok? Mä oon ihana. Mä oon sika kiva, mä oon tosi komea ja superhyvä tyyppi. Jossa näin sanoo. Hyvä kitaristi. Te ootte bändi, teitä on monta. Miten te silleen jotenkin sumplitte ystävyyden ja yhdessä musan tekemisen kanssa? Tää ei niinku oo tuntunut päivääkään työltä siinä mielessä, että se ystävyys on aina niin vahvasti läsnä siinä. Ja konfliktitilanteita tulee, niin kuin jokaisessa hyvässä ihmissuhteessa tulee aina välillä, mutta me myös osataan ratkoa ne mun mielestä tosi hyvin. Et ollaan niin kuin avoimia ja rehellisiä, niin kyllä se pahatkin tilanteet ratkeaa aina sille, jos semmosia edes on. Ennen treeniä, niin se on ihan semmoinen kunnon perinne. Meillä on siis fiilisrinki. Et jos on vähän huono päivä, niin sitten ei tarvitse rupea kettuilemaan välttämättä niin paljon esimerkiksi jostain tyhmistä pienistä asioista. Hi, young blood. Hello, how are you doing? I'm good, how are you? I'm very well. I'm very happy to be on this hammock with you. Same. Swinging. I feel like we have to do the swing. Innit, man, like, vibe. What do you want your fans and your audiences to get from your music and your show? Wow, energy, always number one. Just because I think I've got so much energy to give out. Hope and confidence. I think. And it also seems like you want to make real connections with people. 100%. Yeah. So is that important to you and why so? It always has been. I think like, I feel like I was really lonely a lot of my life. I think the main reason I started Youngblood was to find friends. And now I have nearly like 15 million of them. You know what I mean? All over the world. And I think that's what music's about, really. I think if I was to ever be remembered for something or ever be, if you could pinpoint one thing that is significant to Youngblood, it would be to connect to people and to make people feel safe to be themselves and to bring people together. I think that's why I do what I do. I think the longer you do this, the more you realize why you are kind of supposed to do it, and that was very much the reason, man. So with all the friends, you have a lot of fans, the friends, you have influence. What do you think is the best
or most important use of that influence that you have? I think I'm always vocal about things I believe in. With me, I always just say what I think. I've never really plan anything. I just say what I mean in real time. I think that's why people have gravitated toward this community, because it's truthful, even if it gets me in fucking trouble. You know what I mean? I feel like it's about spreading as much truth as I possibly can. And I think, what's beautiful is things that we do say get heard by a lot of people. So I always want to encourage people not to listen exactly to what I say, but to speak themselves. I think it's important when people realize that they've got something to fucking say, no matter how small you may feel. What you say matters. Okay, one last thing. Yeah. What do you want to say to your Finnish fans? Thank you, first and foremost. I think it's really cool to be able to come to Finland, to a place that's so fucking magical. I feel like I'm in a fairyland right now, and have people listen to my music and have people know who I am and have people vibe out, and I fucking love you, honestly. I remember when we came here last time and played a gig, it was fucking mental, and I promise to you I'll come back to Finland every year till I'm dead. Perfect. If you keep having me. Sounds like a plan. Thank you so much, Jova. Thank you so much. Now let's try and get out of this hammer. Yep. I think we gotta do it together, or we're gonna fall in the water. Are well, you ready? That's nice. 3, 2, 1, go. Hey! That was easy. Mä en tiedä, että voiko päivä alkaa täydellisemmin kuin Katri Helman keikalla, jossa yleisö on aivan haltioissaan. Kaikki maailman tunteet koettu ja yhteislauluna laulutaan muun muassa Joulumaata. Tanssitaan letkajankkaa. Ihan täydellistä. Päivä 2 oli upea. Youngblood, Jenni Vartiaisen paluu. Paljon ihania keikkoja, ihmisiä, kohtaamisia. Ja viimeistä viedään. Päivä 3. Kaikki legendaarista luvassa. Terve Katri Helena. Terve Katri. Niinpä. Minkälainen tunnelma ja tunne sulla jäi tämän provinssikeikan jälkeen? No musta tää on yksi iso ihana helmi tämän viimeisen keikkakesän helminauhaan. Mä huomasin, siellä ihmiset koki paljon tunteita ja lauloi mukana ja oli letkajenkkaa ja näin ihmisten itkevän. Ja siellä kuuluu, kun joku huutaa, että Suomen kuningatar! Niin, miltä se tuntui sieltä lavalta käsin? Ilmeistähän sen näkee. Kyllä se oli hirveän hyvä tunnelma. Ja sitä mä hämmästelen koko ajan, että kun nämä on kuitenkin kaikki vanhoja lauluja, mitä mä oon ottanut tähän ohjelmistoon. Onhan mulla 480 laulua, joissa on myöskin uudempiakin. Mm. Mutta nämä on ne, mitkä on jääneet soimaan ihmisten ja myöskin minun liepeisiin. Aivan. Mutta että he osasivat ne. Kaikki lauloivat mukana. Mm. Se oli aika ihanaa. Oli. No miltä tuntuu nyt sitten tämä viimeisen festarikesän vetäminen? Mä oon ihan valtavan kiitollinen, mutta kyllä mä oon aika kypsä nyt tämän 61 vuoden jälkeen. Sillä lailla mä voin hyvin luopua. Se ei silti ole mun koko elämä. Valtava kiitollisuus tästä kaikesta jää, että vielä ihmiset haluaa kuunnella. Se on ihan käsittämätöntä. Se on ihanaa. Joo. Millä tavoin sun näkökulmasta festarit esimerkiksi on muuttunut urasi aikana? Aina ne isommiksi ne on ainakin tullut. Mä en tiedä, johtuuko se minusta, että mulla ei joskus ole ollut niin paljon yleisöä kuin nyt nykyisin. Kyllähän niissä on ollut se samantyyppinen rieha aina. Mm. Ihmiset tulee iloisina nauttimaan musiikista ja yhdessä olosta. Hyvin suuri osahan siinä on se, että ollaan porukassa ja meillä on kivaa. Niin, niinpä. No jos tarkastelee musiikkialaa, sinullakin on niin pitkä upea ura, niin onko siinä jotain sellaisia asioita, muutoksia, mitä olet havainnut? Semmoisia muutoksia mä tulen nyt ensimmäisenä mieleen, että on niin kuin selkeimmin eriytynyt nämä genret ja ihmiset voi ottaa omakseen tuon genren tai tuon genren. Mutta sitten taas toisaalta niin kuin tämäkin festari täällä, niin tämähän ei ole enää rock. Mm. Nimeltään. Niin. Eli laajempi pohjaiseen ollaan menossa. Ja se on ihan hyvä. Festareilla voi esittää aika monenlaista, jos luulee pystyvänsä pitämään yleisön hanskassa. Mm. Täällä ollaan! Hieno kamera! Kiitti! Eiks niin?
Moi Sanni. Moi moi. Miten menee? Menee ihan tosi hyvin. Tosi kaunis päivä ja tosi ihana fiilis ja hyvässä seurassa. Just mukavaa. Niin. Mä oon tehnyt levyä nyt ja mä tuotan sitä parhaillaan itsekseni ekaa kertaa elämässä. Siihen on mennyt aika paljon aikaa, mutta se on ollut kivaa aikaa. Ja nyt alkoi pari viikkoa sitten festarikeikat, niin eihän voisi paremmin se olla. Jep. Millaista se on ollut niin kun, silleen 100% sinulla kaikki langat käsissä työstäminen? Voisin sanoa tämmöisenä perfektionistina, niin se on niin kun, todella aikaa vievää sellaista, niin kun, että saattaa välillä vähän ehkä ylianalysoidakin sitä, mitä tekee. Ja se on ollut tosi hyvä harjoite siitä, että oikeasti pitää vaan luottaa siihen intuitioon. Pitää luottaa siihen, että jos joku juttu tuntuu, niin älä koske siihen enää. Koska jos liikaa tekee ja ylituottaa, niin sekin voi olla silleen, niin kuin, hyvän biisin pystyy myös pilaamaan sillä tavoin. Että mä koitan pitää itteni aisoissa. Mitkä on sellaiset elementit, mitä sä tarvitset sellaisen tosi hyvän keikon vetämiseen? Me vedetään jätkien kanssa aina, bändin kanssa, Krävin kanssa semmoinen keskittymisharjoite aina ennen keikkoja. Me pidetään käsistä kiinni, me lasketaan 20 silleen, silmät kiinni, että jokaisen pitää sanoa kerrallaan yksi numero. Ja alkuun näin tulee päällekkäisyyksiä, mutta sitten loppuun kohti se lähtee toimimaan aika usein. Me saadaan yhteys toisiimme. Musta se on tosi tärkeää, koska jos me ei tehdä sitä yhteistrauhoittumista, niin yleensä me ollaan vähän levällään siellä lavalla. Ja aika usein pieni huikka jotenkin ananaslonkeroa saattaa tehdä fiiliksen. Mikä olisi sellainen vinkki, minkä sä antaisit nyt silleen musauraa aloittelevalle itsellesi? No mä sanoisin, että älä ota niin paljon pulttia niin kuin kaikista asioista, että älä ole niin silleen jotenkin peloissa julkisuudesta kaikesta, että se on ihan fine, että kun sitä oppii vaan silleen händläämään. Mä olin jossain kohtaa tosi silleen, että kaikki portit kiinni ja mä en sano mitään itsestäni. Ja musta tuntuu tosi paljon helpompi olla, kun on silleen avoimempi ja voi vaan tiedä, olla oma itsensä, niin mä koen, että mä sanoisin sen sille pienelle Sannille, että älä niinku pelkää maailmaa niin paljon. Ne onko sulla biiseistä tullut ikinä semmoinen olo, että niissä jotenkin jakaisi liikaa jotain? On joka kerta, mutta musta silloin kun tuntuu siltä, niin silloin tavallaan silloin ollaan hyvässä paikassa. Ja musta tuntuu, että ehkä siihen mun sulkeutuneisuuteen on liittynyt myös se, että mä oon niin sairaan avoin mun biiseissä. Mm. Että jos mä silleen antaisinkin ihmisille kontekstin ja asiayhteyksiä tai edes potentiaalisia asiayhteyksiä, että jengi voisi vedellä omia viivojaan, niin se pitäisi vähän liikaa tässä soitella sinne pahoittelupuheluita joka paikkaa. Mä silti koitan pitää sen semmoisen, niin että kun mä kirjoitan biisin, niin se ei ole välttämättä sen hetkinen ajankuva. Saattaa olla kertynyt monesta eri kokemuksesta, mutta joo, kyllä. PMMP auttaa. Ihan just. PMMPn paluukeikka oli aivan jäätävän kova. Aivan jäätävän kova. Siellä tuli koettua kaikki mahdolliset tunteet, tuli riehuttua, tanssittua, naurettua, laulettua, itkettyä. Se tuntui jotenkin parantavalta kokemukselta. Se oli myös upeata, miten tunteet välittyi sekä yleisössä että lavalla olijoissa. Älyttömän kova settilista, vitsi, PMMP, me ollaan kaivattu teitä. Kaiken kaikkiaan Provinssi oli tänä vuonna upea, todella kova. Artistikattaus oli ihan super, niin oli myös tunnelma. Ja Provinssissa tehtiin myös yleisöennätys kävijöissä, 85 000. Kävijää. Oletko täällä Provinssissa? Oletko katsoa PMMPtä tai mitä muuta olit katsomassa? Ja mitkä tunnelmat ylipäänsä festarista? Oletko vielä kesällä menossa muille festareille? Toivottavasti me nähdään. Kiitos Provinssi. Olit niin ihana. Kuuma, lämmin, mukava, iconic.